Mikä se on? Ai jaa, se on. Se on ihan... Voi vitsi, se on aivan tuolla, että... Niin, että katsotaan näköjään, kaikki kissat näköjään. Se on vasta niin innostunut tosta, ei se ennen saa tehdä. Voi se. Nyt, joo. Tapun nuo luutut ja muut pois. Älä. Oi, ettäkö siitä olisi kiva. Miten sitä juotas? No juo nyt. Kyllähän me osaat. Kyllä me olis muukin kissat osaa juo hanasta, miksi minäkin.